Harakan aarre. Kirjoittanut Kirsi Kunnas. Olipa kerran harakka, joka tuli vanhaksi, puhumattakaan kaikesta muusta, mitä harakalle tapahtui sinä päivänä, jolloin se löysi aarteen. Harakka oli jo koko ikänsä ollut köyhä. Harakalla ei ollut hopeaa, niin kuin muilla sen tuttavilla ja sukulaisilla oli. Hopeaesineitä, joissa luki 3. P tai muistoksi. Ja siksi sitä oli ruvettu kutsumaan harakan hurukaksi, koska sen tuttavat ja sukulaiset, ja varsinkin nuoremmat sukulaiset, koska niitä oli enemmän, eivät voineet ymmärtää, miksi harakka aina nauroi, kun ei hopeitakaan ollut. Hurukka se on, sanoivat ne, ja tarkoittivat hurukkaa. Mutta harakka sen kuin vain nauroi koko elämänsä ja hikatti ja tirskui, koska sen luonto oli semmoinen. Sydän sillä oli semmoinen, pieni ja hyppeleväinen, ja se tahtoi nauraa. Ja se nauroi eikä tarkoittanut sillä mitään. Joskus se kyllä itkikin, mutta ei se silloinkaan tarkoittanut sillä mitään erikoista. Kerta kaikkiaan se oli harakka, joka ei tarkoittanut mitään. Silti se meni niitylle toisten harakkain kanssa kehuskelemaan. Harakan hurukan hopeat, harakan siivet on nopeat, harakan nauru on hopeaa, kriih kriih hopeaa. Harakka kuului hopeakerhoon, jossa naurettiin hopealle, ja vaikka se oli aikoja sitten kadottanut ainoan lusikkansa, se nauroi. Harakan hurukan hopeat, harakan silmät on nopeat, harakan kurkku on kultaa, kriih kriih kultaa. Joskus se ikään kuin muina miehinä lisäsi kertosäkeeksi tinaa ja alpakkaa, kriih kriih, sinkkiä rautaa, kriih hihi. Hurukka se on, totta tosiaan, sanoivat toiset. Tuollainen nauru pitäisi laissa kieltää. Näin olivat asiat sinä päivänä, jolloin harakka tuli vanhaksi. Sinä päivänä näet, harakka löysi aarteen. Ja mimmoisen aarteen? Se oli kilisevä ja kaliseva ja ihmeesti kiiltävä. Kulkunen se oli, mutta mitenkä se oli kulkeutunut harakan pesään? Sitä harakka ei voinut ymmärtää, sillä pesästä se löytyi. Päivää, sanoi harakka ja nokkasi sitä. Kili, kili, sanoi kulkunen. Mistäs tulit? Kysyi harakka ja nokkasi uudestaan. Kali, kali, sanoi kulkunen. Harakat ovat kiiltävän perään, sanoi harakka. Tiesitkö sen? Kysyi harakka. Niin se kysyi, ja kulkunen ei sanonut mitään. Harakka nokkasi taas kulkusta, ja kulkunen nokkasi takaisin. Kili, kili, sanoi kulkunen. Olet niin tyhmä, että minun on vaikea uskoa sinuun, sanoi harakka, ja tirkesteli kulkusta vuorotellen kummallakin silmällään. Ja silloin kulkunen sanoi kaikkein selvimmällä kulkuskielellä. Salaa viisas, kili, kili. Ja harakan sydän hypähteli levottomasti, niin että harakankin piti hypähdellä, ja kulkunenkin hypähteli, koska koko pesä hypähteli, ja pesäpuu rupesi huojumaan, koska se ei osannut hypähdellä, mikä oli varsin harmillista, koska
kerrankin soitettiin erityistä hypähtelymusiikkia, sillä Kulkunen sanoi, kili, kil, kal, kali, kal. Ja harakka oli huikean onnellinen. Se uskoi näet tähden pudonneen sen pesään, sellaisen puhuvan tai ainakin kilisevän tähden. Ja sydän onnesta pakahtumaisillaan se lensi niitylle. Niityllä oli harakkain hopeakerho kokoontunut, ja siellä harakka sai kuulla, mitä oli tapahtunut. Häpeä on sillä lailla nauraa ilman syytä, oli tuumittu. Ja koskapa harakka itse näytti olevan kykenemätön naurun syytä hankkimaan, päätettiin panna toimeen kansalaiskeräys, ja sen seurauksena oli Kulkunen kiikutettu harakan pesään. Naura nyt, huusivat kaikki harakat. Nyt sinulla on syytä nauruun, nauroivat kaikki. Mutta harakan hurukka ei voinut nauraa. Sen sydän pakahtui, mutta ei onnesta, ja lakkasi hyppelemästä. Harakka ei ymmärtänyt itsekään, miksi ei nauru sujunut. Se lensi pesäänsä ja kilisteli kulkustaan, mutta pesäpuu ei enää huojunut. Harakka tirkisteli kulkustaan ja tunsi itsensä yksinäiseksi ja vanhaksi ja vietti kaiken aikansa pesässä ja ihmetteli itseään ja lakkasi kokonaan käymästä niityllä nauramassa. Hurukka se on, totta tosiaan, sanoivat toiset. Naurakoon nyt, kun on syytä, vaan ei naura. Totisesti, laissa pitäisi kieltää tuollainen omahyväisyys, sanoivat ne. Mutta eräänä päivänä oli Kulkunen poissa pesästä. Mihin se oli kulkeutunut, sitä harakka ei voinut ymmärtää. Mutta pesässä se ei enää ollut. Ja silloin harakka meni niitylle ja nauroi ja hikaatti kuten ennenkin. Harakan hurukan hopeat, harakan siivet on nopeat, harakan nauru on hopeaa, kriih, kriih, hopeaa. Mutta se oli viisastunut ja varoi visuusti paljastamasta, ettei sillä enää kulkusta ollut. Ja se vietti viisaan vanhuuden nauramalla, mutta nyt se nauroi itselleen ja olihan sillä siihen syytäkin. Joskus iltaisin, kun tähdet lensivät taivaalla, harakka katseli niitä mietteissään. Jos se sittenkin oli tähti, sanoi se itsekseen. Mutta se ei sanonut sitä ääneen. Ja pesäpuu huojahti hiukan.